kävelyllä pitkästä aikaa. Tässä ihan sillä lähdin kävelemään, kun ei suonuta videoita ladattua, kun niin paska tuo netti tuossa meidän kohdalla. Jonkun 100 metriä kävelet, niin yhteys on paljon parempi. Noin katve alue tuossa meillä, että ei mitään järkeä. Mä Ersun käsijarruissa tappelin tuossa. Siitä tullaan semmonen 6 tunnin koko illa ja yö elokuva. Varaat kehän popcornia ja sipsi. Mehu. Ei tosiaan. On vähän pitempi video, niin sitä ei tahansa olla ladattua niinku elläs. Pitäisi jotain keksiä tulkki. Paska. Mä oon tullut kävelyllä käyttyä sitä kohta 2 kuukautta varmaan. Mitenkä tämä on tuossa unehtunut? Mä en sua itse liikkeen. Mukava ilmahan tuo kävely. Mennäsin tänne, on ihan tuo tuuleksi siitä. Ei kehaan. Meillä ei ollut muita hommia. Juhlahumu. Aarinko just laskun laittaa aarinko kohdalla. Pikkusen hipsutti huomusta päivästä, mutta eihän tuota kertynä ole. Mä rissuun vähän katastusremonttia. Sillä sen käsijarrulla piti kamppailla vaan. Ehkä siihen on Mersu paras aato kuitenkin. Niin kuin tiedät, kaikki hyvästi sen. Pösöhän on toisessa paras. Sekki on tullut selväksi varmaan. Joo. Pitäis varmaan siirtyä sinne TikTokkiin ja tehdä niitä sekunnin videoita. Saas ladattua. Varmaan tunnissa sen sekunnin videon. Aarinko painuu maailman. Se on vielä tästä laaja perään. No eikö edes kuukausi eteenpäin. Näätä jo paljon mukavammalta. Siinä minä lompsuttelen kotiin. Koitan ladata tuota videota. Tässä palo on kuitu laittua. Se on niin perkeleen kallis. Ei oo varaa. Tyydyttävä tähän. Tää tallo on siirrettävä tuota. Joettaan 100 metriä. Sehän on tietysti helppoa. Tää kun kuotasivat numeet tässä tuosta talon ympärille. Sekki helpottaisi varmaan. Joo, eipä siinä.
Aiku. Voi alkaa vaan ensi viikkoja. Palaatta. Sunny shining, sunny shining. Jees.